En päässyt edes kierrosta. Ei hemmetti, voidaan kattaa uudestaan. Ei kun tuo helikopteri. Sinne meni Esko. Menetettiin Esko aikana. Tuossa saat Men nyt Esko. Mä just sanoin, että ois saanut hienon videon. Hei, ota uusi video. Mä pääsin äsken varmaan kolme kierrosta varmaan. Hei, merkatkaa se. Se tulee tänne taas. Merkkaus vais. Merkattu. No. Flareet. Siis mitä tälle nyt tapahtuu? Äsken meni niin hyvin. Se vain lagiitti. Niin hemmetti kun lagiitti, ei toimi enää. No, siis äsken meni varmaan Mutta tulee helikopteri. Merkattu. Se oli liian kaukana. Oi saatana. Merkatkaa.